Vaik mä tiedän, että Baby Marbellas postaa. Saa mitä vaan kun katseen nostaa. Oikein rakkautta. Joo, tää nyt ei oo ihan PTV-kyvy, mutta mennään kattoo Jyväskylän Harjun punttisalia, miltä siellä näyttää. Harjun sali oli kyllä aika hieno, Jan Brännäri just avattu, kyllä kannatti käydä, mut joo, siirrytään seuraavaan asiaan. Oppo A40. Tää sanoo sitä ääneen, että se on tuo mieleen siitä. Eli joo, en oo ostanut kameraa vielä, suunnitelmissa ois, eli mä oon suunnitellut semmoista DJI Osmo Pocket, eli vähän semmoista niinku selfie-näköistä pikkukameraa, ja se on mun mielestä aika cool, mä oon kattonut sit kaikki videoita, ja sitten no niitä on torissa, mutta jostain syystä kukaan ei myynyt sitä mulle, koska mä oon lowballannut tyyppejä ihan huolella, että jos hinta on ollut vaikka 200, niin mä oon tarjonnut ehkä 120 ja sitten ne ei ole ehkä vastannut mulle jostain kumman syystä, niin en ole vielä saanut uutta kameraa. Mut joo, tällä hetkellä on vaan Vipiboxi. Tänään mennään Helsinkiin länkäämään salilla Harrin kanssa. Ja katsotaan mitä siitä tulee, mitä ollaan tänään tekemässä ja semmoista, mutta nyt mulla on jälleen kerran aika kova kiire, eli pakko lähteä juokseen. Onhan näitä siis, näitä ojentaa variaatioita vaikka mitään, mutta jos mä nyt ihan rehellisesti sanon mun mielipistä, niin kaikista huonoimpia on taljat, niin että ne tehdään seisaalta. Isot pojat taas erikseen ja varmaan pienemmätkin pojat, mutta mä en saa niillä sen yhtä hyvää taksia niin tavallaan tämmöisillä. Tässä tulee se kunnon venytys no joo, toisaalta nyt kun ajattelee, niin eihän se kyllä veny oikeastaan silleen. Koska sullahan kroppe rupeaa antaa aina periksi tavallaan. Niin, tässä se ei tuu antamaan. Ainakin niinku leu. Tästä. Ei näin. Nimenomaan. Niin huomaat kyllä miksi. Tälleen. Marbellas postaa. Saa mitä vaan kun katseen nostaa. Oikein rakkautta voi ostaa. Menestys on paras tapa kostaa. Moni teki väärin, se käy enää koskaan. Mä teen pari tonni tänään ihan tosta vaan. Mut ei rakkautta voi ostaa. Tuo menee sitä kautta.
niin, treeni tehty. Onko mitään kommentteja? Hyvä treeni. Se on oikein.